Oikein aurinkoista pääsiäistä sinne kotikatsomoihin ja tervetuloa kulkaa katsomaan tätä tämmöistä muuta pääsiäispesiaalia, Unboxerin pääsiäispesiaali. Ei mulla nyt kauheasti mitään erikoista tässä on, mutta niin kun onhan se nyt erikoista, että siinä on taas mestariperuna laatikko ja että mä unboxaan sen tällä ja pistän sen YouTubeen. En mä tiedä toista YouTube-kanavaa, joka semmosia hommia tekee, tiedätkö? ainakaan kotimaisista kaseteista tai suomalaisista, puhutaan näin suomalaisista kaseteista, niin en mä toista tiedä, mutta niin kun se on se spesialiteetti, no toisaalta nyt kun mä tota, noin niin nauhoittelen tätä, on pitkä perjantai ja mulla on tässä elokuva The Long Good Friday, eli pitkä pitkä perjantai, äh, suomessa se on julkaistu Egmont filmi ja Torn emin toimesta, mä olin ihan että mulla oli joku julkaisu tosta, mutta ei ollutkaan mutta siis mä kaivoin hyllystä, on tää äh, Arrow-videon tota Blu-ray-leviä, se onkin oikein hyvä julkaisu ja hyvä kuvanlaatu ja hyvät ekstrat ja mikä tärkeää, siinä on tekstitys englanniksi, koska tuossa leffassa puhutaan niin saakeli, saakelin tota noin, kokneuslangia, siis semmoista Lontoon rikoslangia, että se on välillä tosi vaikea ymmärtää, että mistä ne puhuu, mutta sen tekstityksen avulla sitä, saa, sitä leffasta saa kyllä ihan hyvin selvää. Ja tietysti jos sulla on suomalainen kasetti, niin sinähän on suomeksi tekstitys. Mun mielestä to, <coughs> ei ole Suomessa julkaistu dvd -llä. voi ehkä olla väärässä, mutta mulla on kyllä semmoinen kutina, että ei ole. Joo, mutta hei, mennäänpä tota, unboxaamaan. Mä otan tästä, mulla on vähän tästä pääsiäisolutta tässä. Mm -mm. Mennään unboxaamaan ja ennen kuin mennään unboxaamaan, mä haluaisin sanoa vielä tätä... Tota, ensi viikolla, ensi lauantaina on tota, taas kuukauden viimeinen lauantai, mutta mulla nyt ei ole mitään kauhean kiinnostavaa live-aihetta, joten mä ajattelin, että mä teen DVD-spesiaaliin siihen. Siitä te kaikki tykkää. Ainakin katsojalukujen perusteella DVD-jakso oli kyllä niin kuin tosi, jymy menestys. Ja mulla on kyllä vitusti kyllä hyvää kamaa siihen esitellä. Kyllä on paljon tullut postissa hyviä DVDtä ja muutenkin, muutenkin ei se hyllystä kamaa ihan äkkiä lopun, Niin käydään ensi viikolla vähän DVDtä läpi. Ja jos se saa hyvin katsojia, niin sitten aina tää kuukauden viimeinen lähetys voisi olla sitten DVD-lähetys. Ja tosiaan kiitos kaikille katsojille, että taas oli hienosti tullut kommentteja, paljon on ihmiset kyllä tykkäännyt tykkää nappia, olette katsellut näitä videoita. Se on tosi tärkeää, kuulkaa, että kuule, sitä tulee niin kommentteja ja tykkäyksiä. Ja ja tuota no, niin varsinkin tämä yksi orb, mikä orb se nyt olikaan, joka antoi viime, viimeksi tässä live-chatissa, antoi oikein niin rahallisen chattiviestin. Ja se, se jos mikä lämmittää sydäntä, painaa painakaa sitä chatti jos siltä tuntuu. Mutta se oikeasti, niin kuin, no, että niin kuin, tämä herättää keskustelua ja tykkäyksiä, niin se, se, auttaa mua jaksamaan eteenpäin. Ja se on tosi kiva. Noni, no niin, noniin. Aletaas hommiin saakeli, aletaan hommi ja otetaan siitä mukaan. Niin päästään joskus etiä päin, Niin, sitten. Basics Instinct. Mä tota noin, meidän vanhaa elokuvaa, tota Toxic Danger, siinä sanotaan Basics Instinct. Vaikka kyseessä on siis Basic Instinct vaiston varassa. Paul Verhoeven ehkäpä tunnetuin elokuva, ainakin mainstreamin puolelta. Tietysti minullehan se on aina tuota toi, toi tota noin, niin tuota Robocop tai Total Recall. Mutta Basic Instinct on Verhoevenin ää, ja 90-luvun alun yksi ehkä elokuvista, voiko niin sanoa. Kaikkien varmaan on nähnyt Basic Instinctin jossain, jossain, muodossa, kyllä. Joo, Saron Stone ja Michael, Michael Douglas on tässä eroottisessa, tässä tämmöisessä Uh, film noir kyttä thrillerissä, voisiko näin sanoa? Joo. <coughs> no mun mielestä niin kun, jos puhutaan Verhoevenin filmeistä, niin onhan tää hyvä, mutta niin kun, ei mitenkään meikäläisen kirjoissa kyllä niin kun, pärjää Total Recall tai Robocopilla tai Starship Trooperissa. Tota, onkin semmonen äijä, joka tykkää enemmän näistä science fiction filmeistä, eikä sitten tämmöisestä thrillerihommista. Että, että niin kun, mä täysin ymmärrän, jos joku sanoo, että tää on niistä paras, No, Verho on Verhoeven-filmeistä paras, mutta niinku... Mä en sano sitä. Mutta niinku joo. Se on semmonen. Se on semmonen filmi. Sitten meillä on joku hysteerinen hotelli. Blame it on the bellboy. Pääosissa Dudley Moore, Brian Brown, Patsy Kinsikt ja Richard Griffiths. Tää äijä vissiin oli se, ketä oli mies alastona Sen kenen päähän puto noita keilapalloja. En mä tiedä, miksi muilta tuli mieleen. Mutta Patsy Kinsikt oli Red kakkosessa ehkä muussa filmissä ollut. Ja tämä, on semmoinen komedia. 75 minuuttia vaan on kestänyt. Mä oon joskus filminen tätä tämän kattonut. Ja en muista siitä mitään, joten varmasti unohdettavaa kamaa se on. Ja sitten Rocketeer. Oi vitsi, tätä mä en niinku Siis, siis Mä en ole edes varma, onko mä ikinä edes kattonut tämän, mutta mietin kuinka hieno kansi tässä on, tosi, tosi siisti kansi ja tota noin, kyllä mä ehkä voisin katsoa, mutta mielellä ehkä mä katsoisin sen mielu, mieluiten joltain niinku Blu-ray-levyltä sitten. Tota noin, tämähän oli aikoinaan hirveä floppi ja mä en kyllä muistan, kun tää tuli elokuvi mitäs vuosi, siis vuosi oli 91 ja mä oon ollut silloin 11 tai 12, niin tämä tuli elokuvi ja tota noin, Mietittiin silloin, että, että niin kuin, mennäänkö kattoo, mutta ei me sit menty, että niinku jo silloin me tiedettiin, että joo se on floppi, se on varmaan huono, mutta ei kai tän ihan huono, tuo justiin tuli tuolta, jos te seuraatte tuota, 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 uh, Red Letter Mediaa, niin nehän teki justiin tän revisited vai mikä se, review, niinku tästä, että ne, ainakin tää Red Media Mike on suuri Rocketeer-fani, että tuota, ei <coughs> ainakin tykkää, mutta ei, ei, varmaan, ei tästä kukaan niin nykyään enää puhu. Mä en edes tiedä, onko tätä julkaistu DVDllä Suomessa, tai, tai no saatikaan nyt blu varmasti on, mutta niin kuin, että sillä on niin vähän tunnettu filmi, ja, ja tota noin, niin, kyllä niin ehdottomasti kiinnostaisi katsoa tämä uudestaan. Mitä, mitä, siellä, heittäkää kotikatsomista kommenttia, oletteko te nähnyt ja on, onko se hyvä, kannattaako katsoa, vitsi, mitä mä oon menettänyt. Sitten meillä on Walter Hill elokuva, Geronimo, soturi, soturipäällikkö, legenda, Jason Patrick, Robert Duvall, Gene Hackman, Vestudi. Joo, eli, eli Geronimo on legendasta kertova länkkäri ja Walter Hill, jos kuka hallitsee nämä tuota, noin, niin, lännen elokuvat. En muista, onko nähnyt tätä, että sekoittuuko tämä muihin 50 muuhun Walter Hillin länkkäriin. Tätä <coughs> kun vieläkin on tämmöistä vitun köhää perkele ja sitkeä tauti ollut kyllä perkele. Mutta niin kuin tämä vähän on ärsyttävä, vähän niin kuin vie niinku himiksi ja ikäraja 14. Eli se tarkoittaa sitä, että ei tuossa nyt ainakaan kovin raflaavia veripaukkuammuskeluja voi olla, jos Suomen elokuvatarkastamakin on 14 ikäraja sille pisteelle. En, usko. Frankkien huoratalo, no joo. Vietnam-elokuva. Sota on helvettiä, mutta se on paljon kiinni jokaisen mielipiteestä. Musiikki Jeff Beck, Benny Kapham. Oudosti, että niin musiikin tekijät on tuossa niin ensin, tekee edes nimeä. Ja Kevin Dillon näyttelee tässä ja Ian Oulen, joku semmonen. Tämä on ilmeisesti joku australialaistuotanto tämä. Mutta niin kuin kertoo justiin, tota no, niin ilmeisesti joku bordelli, mikä on Vietnamissa ja noja jätkäy siellä. En mä oon en nähnyt tätä filmiä, mutta niin tää on aika provosoiva. Tää, tota, noin, niin tää nimi näyttää hyvältä hyllyssä. Frankkien huoratalo. Joo. Mikä se oikee nimi muuten on? Vähän aikassa Frankis House on varmaan tää. Miksi se on Frankis Whore ne Voi ei, taas se on täällä. Bill Paxton, The Vagrant. Michael Ironside, ai saatana, mä muuten eilen kattelin ton Turbo -kiti. Se oli ihan hyvä filmi ja Michael Ironside siinä oli mukava nähdä pitkästä aikaa pahistelemassa Michael Ironsidea. Mutta tässäkin se on ilmeisesti joku pahisäijä. Tämä on directed by Chris Wallace, eli Chris Wallace tunnetaan paremmin tota, no niin special effects äijänä. Se on muistaakseni siis muun muassa The Flyhin tehnyt. Carpent, uh, Kronenbergin Flyhi, ja sitten se on ohjannut sen tota Fly 2. Ja se on näköjään ohjannut tämmöisen, voi ei taas se on täällä, TV Vagrant-elokuvankin. Mä en ole nähnyt tätä. Tästä mun mielestä tuli Blu-raykin vähän aikaa sitten. Ilmeisesti jonkin sortin kulttifilmi. Mm. Kenties tämä pitäisi sitten jossain vaiheessa ehkä katsoa tämä. Tämmöinen Bill Paxton ja Michael Ironsidein vedätys. Tämä on varmaan joku monsterihomma. Joo, luotaas vähän takakanta. Graham Krakowskin elämä on tarkasti ohjelmoitu. Karjääri, yksityiselämä, rakkaus, kaikki kulkee kuin juna kiskoilla. Kunnes naapurit on muuttanut omituinen hiippali, alkaa terrorisoida Grahamin elämä. Taitellen vainoharhojen ja todellisen terrorin raidamailla Graham taistelee säilyttäkseen järjen valonsa ja henkeensä. No eikö, ei tosta nyt oikein saa mitään selvää, että se monsteri vai ei. No tässä nyt ainakaan ei ole mitään kauheita monsteria. Tota noin, John Malkovis, Andy McDowell, Object of Beauty, bla bla bla, drama, ee, joo, ohi. Sitten tässä on monstereita senkin edestä, natsimonstereita, saatana, seitsemän Oscarin voittaja, Sintlerin lista, Spielbergin filmi, joka ei varmaankaan esittelyä kaipaa. Touchstone Home Video, <coughs> VHS-julkaisuna on sitten tämä tämä, tämä kassu siinä ei todellakaan mikään harvinainen ja, ja tuota, noin, niin, no ihan hieno, ihan hieno iso boksi kuitenkin, mutta niin kuin, eipä tästä varmaan kuka, kukaan kyllä niin kuin mitään, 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 maksaisi, koska onhan tämä laajalti saatavilla blu ray ja dvd varmasti. Hieno elokuva. Sitten meillä on joku tämmönen gladiaattori. Uh, Brian Dennehy näyttelee Cuba Gooding Jr., Janne Marshall, Janet Marshall, James Marshall. Uh, katu teki hänestä taistelijan alamaan, teki hänestä gladiaattorin. Ainoa sääntö, voita tai kuole. No niin, perussetti. Mutta tässä oli aika veristä nyrkkeilyä, ainakin mitä mä kattelin vähän tuossa, kun mä, on, mä kaappasin. Tota. Muistaakseni mä oon ehkä jopa nähnyt tämän. Tämä oli jotenkin tutun näköinen leffa. Mutta yhtäkkiä en nyt muista tästä paljon mitään. FX, Brian Denney, taistelu, Blue Heat, FX2 ja FX. Robert Lodgia, se on, se näyttelijä Scarfaceista. Se on, se on tota kova, kova mafioson näyttelijä. Pelkästään sen takia mä voisin katsoa. Että mikä tää sitten on? Spot. Billy D. Williams ja Powers Boothe on tässä toiminta-elokuvassa. Poliisipiiri 33, lain pimeä puoli. Pahamainen ja vaarallinen rikollinen vanki, jonka tehtäväksi tuli päästä lakiongelmista. Laki no niin, tässä mä kaappailin tossa, niin mä näin, että Powers Boothe on tämmönen kova karju, mikä on tota, vankilassa ja se hakkailee siellä jotain porukkaa. Ja Siinähän on jo vasta niinku kingi konsepti, että niinku pistää tota Powers Boothe vankilaa bad siinä, koska Powers Boothe, se on aika aika hyvissä filmissä, se on se äijä filmissä. Ehkä parhaiten mä muistan sen tuosta Walter Hillin uh, Extreme Prejudicesta. Pahis nimeltä Cash Bailey on tota noin, siinä toi Powers Boot. Ai saatana, se on kyllä hyvä filmi. Mutta niin jos taas on yhtään samankaltaista meininkiä, niin, tota noin, niin ehdottomasti pitää katsoa. Ja Ui, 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 Imperial Entertainment, siinä on logo, joka ei jätä kylmäksi, vähän niinku Canon-logo, Canon Groupin logo, paitsi että tää on vähän niinku 90-luvun Canon Group, tää, tää tota noin, Imperial Entertainment, sanoinkohan mä, jo olla vi viime videolla, jos en sanonut, nyt ainakin sanon sitten joo, Mace Mautron Power on elinkautis vanki, tuomittu murhasta, mutta hetkinen, Elokuvassa Rapid Fire, Povers uh, Powers Boothen, mun mielestä sen kytän nimi on Mace kans. Hm. Voiko, voiko olla? Muistaaks mä väärin, vaan tässä mielenkiintoinen yhteen sattuma vaan? En tiedä. Sitten Robert Urik. Deadly Relations, vaarallisia suhteita. Tosi kertomus perhettään tyrä, niin vasta isästä, murhanhimosta ja miljoonasta dollarista. Robert se sehän on aina semmonen, tietkö? yhtä suuruismerkki, että tämä on TV-elokuva. <coughs> Ikäraja 14. Tämä on varmasti just niin, just niin, boring shit, kun voi vaan kuvitella kyllä. En tiedä. Tämä on mun veikkaus. Jonkun verran mä tunnen leffoja. Ja niin kuin jos mä olisin videovuokraamossa nyt ja se olisi siinä, niin mä olisin varmaan sillä lailla sanoisin, että jos se olisi porukalla, niin ei varmaan kannata ottaa tota. Niin se, se, vaikuttaa kyllä niin vittu boring ass shitiltä, että niin kuin, vittu me otetaan jotain muuta. Otetaan jotain, missä on monstereita ja zombieitä, jotain semmoista, kunnon, kunnon elokuvan elementtejä, eikä Robert Uricki, <laughs> mutta tässä on yksi kunnon elokuvan elementti, viimeinen siirto, Christopher Lambert, ui, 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 viimeinen siirto, Diane Lane, Tom Skerritt, oho, siinähän hän onkin, kovat näyttelijät Lambertin tota noin, kanssa sitten. Uh, Knight Moves, eli Christopher Lambert. Mä oon nähnyt, että se on semmoinen shakkiäijä ja sitten joku sarjamurhaaja tota no, niin mun mielestä alkaa vainon sitä. Sekin on joku ilmeisesti shakin pelaaja. Sitten nämä kytät haluaa, haluaa niinku tehdä yhteistyötä Christopher Lambertin kanssa. Jotain tämän tyylistä tässä tapahtuu. En nyt muista, oliko se hyvä vai, hyvä vai huono, mutta sen mä muistan, oli Christopher Lambert. Ja hei, tää oli kans niinku widescreen-kuvalla, 2.35 widescreen-kuvalla tää VHS, kun mä kaappasin, että mikä on aina niinku <coughs> tosi, tosi kiva ylläri löytää kyllä, tai huomata. Synnin palkka on kuolema. Secret Games 2, The Escort. Hei, joo, tää oli taas tää sama porno, pornovilmiäijä. Joo, tää on tää Kanal Plus äijä. Alexander Gregory Hippolyte, eli Gregory Dark, on sitten taas tämmöisenkin eroottisen trillerin pyöräyttänyt sitten meidän tänne suomalaisten videofriikkien iloksi sitten synnin palkkaan kuulema. Ei ketään tuttuja näyttäjiä, mutta varmaankin ihan, ihan tuota noin niin muodokkaita naisia sitten näyttää olevan tässäkin. Varmaan tässäkin elokuvassa sitten. Joo, en mä ole kyllä yhtäkään näitä kattanut, mutta enhän minä semmoista roskaa katselisi. Mutta niinku, noita on ihan hauska. Noita on aika monta julkaistu Suomessa. Mä noita kasesin tonne hyllyn. No tossa suoraan edessä oli kiihkon vallassa synnin päästö. Äh, joo. Mun mielestä niitä oli enemmänkin. No joo. Ei sitä sen enempää. Mennään taas Lamperttia, lisää Lamperttia, eksperttiä, Craig Seffer, Christopher Lampert, tappaja valtatiellä. Will power, fire power, horse power. No niin, siitä näyttää kunnon, kunnon tota noin, setit olevan. Ja directed by Deran Sarafian. Se on jostain tuttu. Mistä hän oli Deran Sarafian? Se on jotain muutakin. Jotain joko kauhu- tai toimintafilmejä tehty. Mutta Jack Christopher Lambert on perheensä ja ystävänsä Glennin kanssa automatkalla Amerikan keskilännessä. Hienosti alkanut loma saa kohtalokkaan käänteen. Käänte. <coughs> Eräässä tienvarren kuppilassa törmää riitaa haastavaan kylmäveriseen psykopaattiin Cliffiin, joka houkuttelee Glennin vaarallisen leikkiin. Glenn häviää pelin ja palaa kuoliaksi omassa autossaan. Jack on nyt yksin valta autiolla valtatiellä. Onnistuu hän pelastamaan perheensä verinhimoisen tappajan kynsistä. Montaka uhria jää var varteen. No siinä Siinähän oli vähän hitserin tyylinen juoni sitten. Onko tämä hyvä? En tiedä. Finkin on julkaisu. Jees, jees. Sitten Tom Hanks, Keena Davis, Davis ja Madonna. Omaa luokkaansa, This Used to Be My Playground oli tää hittipiisi, vaikka se on League of Their Own on tää leffan nimi. Kertoo baseballista. Romanttinen komedia ilmeisesti joo. Ei, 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 en varmaan kyllä ikinä kato. Frankenstein, Patrick Berkin, Randy Quaid, vihollinen vuoteessa, Days of Thunder, ukkostradalla. Ihminen, joka kuvitteli olevansa jumala ja voimansa tehdä luojan töitä, päästi helvetin valloille. Nonni, Frankenstein, tää on TV-elokuva ja hei, toi näyttelee toi... Randy Quaid näyttelee Frankensteinia tässä. Sehän on hienosti maskeerattu, kyllä. En varmaan ikinä ole tämmöistä nähnyt, kyllä. Ja hei, Imperial Entertainmentin settiä on kyllä tämä tämä, tuota niin tämä, tämä Frankenstein-tuotanto, mikä lupaa aina hyvää. Real, the real story is the most horrifying of all. Joo, okei, okay. eli salaisessa laboratorissa Dr. Frankenstein suorittaa kokeita, joiden tarkoituksena on elämän luominen. Luo, luoda luojan tavoin itsensä kuva tieteen arvaamattomin keinon no niin, en mä tiedä. Onko tästä jotenkin real story? En mä tiedä, mutta niinku joo. Patrick Berkin, jotenkin mä... Nimi on tuttu, mä en saa mitenkään sitä päättää, Tai missä se olisi näytellyt. Heittäkää kommenttia siihen. Musta tuuli, Navajo murhat. Lou Diamond Phillips, musta tuuli. Karolko Companyn tuottama. Karolkohan teki muun muassa Terminator 2 ja Pirates of, ei Pirates of the Caribbean, vaan toi vitun tää satana Renni Harlinin kurkkuleikkojen saari, Islandi. No. Tekisi monta muutakin hyvää, esimerkiksi Rambo 2 taistelija, mutta ei, eipä nyt puhuta Karolkosta, vaan puhutaan tästä elokuvasta, josta mä en tiedä yhtään mitään. Eli Lou Diamond Phillips on ilmeisesti joku intiaani ja selvittää jossain reservaatissa tapahtuvaa Navajo-murhia. Ai vittu, alkaa vetää suuntaan. No, ei vittu. Ah. <lipun> Teknisiä ongelmia. Varpa, varvasta alkoi vetää suuntaan. Kyllä se on, kyllä se on kuule. Vanhuus ei tule yksi. Joo, en mä, en, mä, en, mä, en mä osaa sanoa tosta mitään. Ei kuulosta kiinnostavalta eikä, eikä tota noin. En oo nähnyt. Love field. Ei kuulosta kiinnostavalta. Misselle Pfeiffer. No niin, nyt kuulostaa kiinnostavalta. Joo, hänen elämänsä alkoi samalla kun hänen maailmansa murtui. Joo, loistava Misselle Pfeiffer. Dallas 63, kun laurenne Hallet on hiljattain menettänyt odottamansa lapsen. Hän on turhautunut ahdistavaan avioliittonsa määrälevän miehensä. Ulos pääse arjan yksityis... Yksityis... yksitoikkoisuudesta on vaikeava. Niinpä Laurene samaistuu presidentti Kennedyn puolisoja ja tähän ihailee yli kaiken. Kun järkyttävä uutinen presidentin murhasta julki, Laurene lähtee salaa mieltään Washingtonin presidentin hautajaisesti. Bussissa hän tutustuu mustaan miehen Paul Carterin ja saa ja tämän pikkutyttöön. Liikenneonnettomuus katkaisee matkan. Ja tapahtumat saavat yllättävän, yllättävän käänteen, yllättävän kyllä niin kuin epämielenkiintoinen tarina siellä. Ja sitten Robin Williams, rauha hänen sielulleen. Robin Williams floppi Barry Levinson elokuva Toys. Joo, mä muistan kun tää tuli, en oo nähnyt, oli liian vanha kyllä. Sitä silloinkaan katsomaan. Vuosi oli 1992 ja olin silloin varmaan 12-13. Olin iso poika jo. Eihän mä silloin tämmöistä mitään Choice-elokuvaa olisi katsonut enää vaan. Silloin katsottiin Lusio ja jo Ja John Wood ja Lusio Fulseja eti No, en mä tästä. Tyy. No, mä en, en, en saatana tiennyt mitään. Mikäs tää tämmönen? Shadow Hunter, armoton ajojahti, joko Kane tai Two-Beer, toisen on oltava vahvempi, toisen on kuoltava, Scott Glenn. Uh, L.A. poliisi John Kane saa tehtäväkseen hakea reservaatissa vangitun murhaajan. varsin two Beer nimisen psykopaatin. Intianit varoittavat Kanea siitä, että two Beerin on pahan silmä. Voima, joka tukeutuu ihmismieleen ja tuhoaa sen. Matkalla Los Angelesiin Kainen auto suistuu tieltä ja two Beer pakenee. Kain kä käynnistää arvettoman ajojahdin. Hänellä on vain yksi mahdollisuus. Joko hän tai two Beer. Toisen on oltava vahvempi. Toisen on kuoltava. Noni. <coughs> Hei, eihän se noin vaikeita olla takakannat. Niinku... Se kuulosti heti ihan mielenkiintoiselta kyllä. Ja kuvat on ihan, ihan ok kyllä joita. Mikä tuolla on silmässä? Joku, eikö se ollut? Joku, tarra siinä. <laughs> ja, se on joku tarran jälkeen. Sillä... mä on joku tämmönen, tiedätkö, Terminator niin Terminator-tyylinen niin silmä, prosteisi, makeup, make-up homma tossa, mutta ei ollutkaan. Mutta joo, Showtime-julkaisu. Öö... En tiedä tästäkään elokuvasta yhtään mitään, mutta niin kuin Scott Klein on aina hyvä, ja miksei myös Lou Diamond Phillipsikin, kyllä. Odotan innolla tätä. Tulen sen ehkä joskus jopa katsomaan. Medicine Man. Sean Connery, Lorraine Blak Bracco. Eli Sean Connery, tunnettu semmoisesta elokuvasta muun muassa kuin James Bond. Ja sitten tota, Lorraine Bracco tunnettu semmoisista elokuvista kuten esimerkiksi Goodfellas ja semmoisesta sarjasta kuin Sopranos. Joo, tässä oli vissiin se juoni, mä oon nähnyt tämän joskus. Äh, niin John McTierney ohjaama, no niin vau, wow, siistiä. Köhö, köh, joku semmonen, että ne löysi viidakosta jonkun syöpälääkkeen, tai joku kasvi, mikä parantaa syövän. Ja sitten se kuitenkin jostain syystä just se, se tota, pala sademetsää sitten päätettiin kaataa, ja jotain semmoista. Varmaan ihan ok, mutta niin kuin ei oikeastaan meikäläisen kuppiteitä, ainakaan tämän ohjelman kuppiteitä, joten enää, enää. pari enää tässä. No ei vittu, ei tääkään, ei vittu, Michael Douglas, Melania Griffith, Valo yössä, Shining True, no niin, tää on joku draama, komedia. Ah, 1940 New Yorkissa toinen maailmansota tuntuu vain kaukaista pahalta unalta. Saksalaisjuutalaista syntyperää oleva Linda Melanie Griffith saa paikan Edward Lelandin Michael Douglas sihteerin. Niitä Linda kiinnostuu Chris salaperäistä esimiestä ja muutenkin voimaa ammatillisesti, mutta vähitellen Lindalle selviää, että hänen rakkausen kohdallaan on vakoo ja Amerikan tiedostelupalvelun Eversti. Heidän tiesä erovat joksikin aikaa, mutta Lilianin tärkeän asimien kuolema ja saattaa jälleen yhteen. Saksan kielen taitoinen Linda uhka tarjoutuu vapaaehtoisesti suortaan uhkarohkea tehtävää natsi Saksan sydämessä. Okei, okay, whatever. Yo, whatever, man. Oho, alkaakin. Kasa huojuun uhkaavasti. Onneksi kohta on tulossa pelastava supersäkki, joka räjäyttää paskat niin sanotusti vittuun. Suutelevat zombie. Tällä zombiella on negrofiilikset jyllää. Mikä on negrofiilis? En mä tiedä. Uutta, uusia sanoja oppii aina, kun näitä, näitä tota, noin tavailee näitä kansia. <coughs> Touchdown home video. Johnny Dingle, vaikka kuolisi rakkautensa tähden, valitettavasti äh, hän, hän myös joutuu tekemään sen joo, joku komedia, My Boyfriend is Back, 81 minuuttia vuodelta, 93, joo, tää nimi on tuttu, en mä usko, että mä oon nähnyt sitä, ja tää on kyllä niinku äh, erittäin heikko, heikko laatikko kyllä taas oli tässä, oli siellä pari jotain ihan, ihan jees, toivottavasti supersäkki on parempi, mutta niinku ensi viikolla mä voisin ottaa, mä, mä, mulla on tossa ihan hyvä laatikko tiedossa kyllä, niin mä voisin ehkä sen, ei, anteeksi, ensi viikolla tulikin se DVD-homma, mutta ehkä sen jälkeen voisin valkata sen. En mä kuitenkaan muista valita sitä tosta, että niin kun... tämä unohtuu varmaan siihen, joo, mutta joo, hei! Boo! Super Supersäkki räjäytti helvetisti, kyllä niin kuin helvetin, jos on kasa, perkelee se. ja ui ui ui, Vestron videohan se siellä, ja Gunpowder, joo, Norman J. Warren elokuva, tehtävä pelastaa maailma taloudellisesta tuholta räjäyttämällä, David Killiam. Martin Potter, Gordon Jackson näyttelee tässä, jo Mm. mä en oikein nyt tiedä, ei tämä varmaan mikään harvinainen, mä oon kyllä kauheasti myynnissä nähnyt maasti heti, kun oli ja halvalla lähti kympillä, sai huuton että sitä kukaan ei edes mun kanssa. Mä, mä oon varmaan ainoa idiootti, joka kerää Vestron videoita ja tää on varmaan Vestronin kuitenkin yleisempiä ja sit mä pistän sen johonkin supersäkkiin, mutta hei, se on mulle supersäkki, koska mä en oo aikaisemmin nähnyt tätä. Mutta hei, premissi kuulostaa kyllä perkeleen hyvältä. Vakoja jännäri aitoon James Bond tyyliin. Kun kullan hinta yllättäen laskee, maailman talouselämä joutuu kaauksen tilaan. Interpolin parhaat agentit Mike Gunn ja hänen pikkutarkka kollegansa Powder saavat asian hoitakseen. Ei ollenkaan, tuommoista niinku, Kornia, ei, ei yhtään. Tutkimuksen johtavat heidät Dr. Wagen luokse tämän salaisen tukikohtaan Ranskassa. Dr. Wagen löytäminen ei ollut vaikeaa, mutta hänen luokseen pääsemänä onkin jo eri asia. Gun ja Powder yrittävät hankkia yrit käyttävät kaikkia keinoja, mahdollisia keinoja, kilpavenettä, helikoptereita, tehokkaita aseita, mutta mikään ei tunnu tehovan vaan Dr. Weijin puolustusjärjestelmään. Oho, tää kuulostaa siistiltä. Agentit kulut... Kutsuvat apuvoimia, mutta aika kuluu. Elleivät he saa Veitsiä pysäytettävään ajoissa, maailmantarous romahtaa kokonaan. No, ei se välttämättä huono asia olisikaan. Gunbowder, joo, tosiaan, niin harmi, harmi tässä jo alkuperäisiä Locust Film Groupin kansia, mutta tuota noin, niin kasetti oli varsin hyvässä kunnossa ja ehtaa Vestron laatua kyllä. Tämä oli hieno löytö kyllä ja menee kyllä Vestron hyllyyn sinne niin kuin tuota noin, niin kunnia paikalla. Mennäänpä oikein, mennäänpä oikein katsoa Vestron hyllyä sitten. Mä tiedän, että tykkää, että sitä, jos mä tuo niin kuin hyllyssäkin. Joo, kattokas, täällä on meikäläisen Vestronit. Siinä on Ui, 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 company of wolves, pörssijuutisia, sängynalta, musta enkeli, eläjä, kuolla, alla aasa the warrior, the sorcerers, transers, miehitysjoukko, space race, special delivery, delivery ja y poika, joka halusi vain, kolme Chinese boxes, saatanan lunnat, ui, perkele, ui, saakeli, go for gold, walking tall, menneet tunnelmat deadly passion, sudden death, yöihmiset, mikä, pieni kauhukappa. Ui, ui, dinosauruslaakson tuho, tuho, ui, kuukissa kuumalat katolla, Mean Plus. Kullatut kadut. Ja nyt sitten vielä kolmanneksi tulee gunpowder. hämähäkkien hyökkäys. Tää tämmöset halpisnaulat, Me pistetään tästä syrjää. Pistetään. Ui, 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 gunpowderi siihen. Nonni, siinä se on. Joo, sinne meni. Mutta hei, mulla oli vielä tämmönen. Tota, tämä nyt ei nyt ole mikään supersäkkifilmi, mutta siisti kasetti yhtä lailla. Vaimon vankila. No niin, siinä on selvästi jostain eroottisesta julkaisusta otettu, otettu kyllä tämä kansikuva, koska niinku näillä kuvilla ei ole kyllä hevohelvettiä mitään tekemistä tämän itse elokuvan kanssa, joka siis on indoneesialainen indonesialainen elokuva Escape from Hellhole, starring Gudi Sintara, Leili Sagita, Justine Rice, Dicky Tsulgarain, Tsulkarnae, Ää, Siska Vidavaty, Ramsi Ivar. Nää ei kyllä näytä, tää, tää neito tässä ja nää rouvat tuolla ei, ei kyllä nauta, näytä yhtään tonnimiseltä henkilöltä kyllä. Mä G johtaa organisaatiota, joka välittää kauniita tyttöjä vaimoiksi. Jos tyttö kieltäytyy, hänet lähetetään maanalaisen vankilaan, joka tunnetaan nimellä Paskafokus. Tää ei toimi yhtään. Uh, tunnetaan nimellä Hellhole. Tytöt joutuvat vartioiden julmien himojen kohteeksi, raiskattaviksi, ruoskittaviksi ja kidutettaviksi. Eränä päivänä tytöt päättävät paeta. He murtautuvat vankilan oven ja taistelut vartijoita vastaan. Osa tytöistä pakenee viidakkoon, tästä seuraa Mejit tämän tämä paeta, mitä tapahtuu, nähdään elokuvassa. Mitä, se, mitä lopulta tapahtuu, nähdään elokuvassa, joo. Joo, mutta hei, mullahan on, äh, tää on julkaistu ilmeisesti ainakin kolmella kansilla. mulla löytyy täältä toi toinen, tota, täältä, Alfa Panorama. Joo, tässä on naiset, naiset kaltereiden takana on tää. Ja tää on paljon uskollisempi kyllä tää kansi itse elokuvalle kuin tämä selvästi jostain pöllitty nämä, nämä, tota, nämä kannen kuvat, mutta tässä on selvästi vaan niin kuin henkilöitä on näissä kansissa. Ja tämä on muutenkin ehkä, ehkä siistimpi kansi, mutta tässä on jotenkin, on jotenkin niin häpeilemätön ripoffi, että niin mä oli pakko nyt ottaa toi samaan paketti. Niin siis joo, joo tämä ei tosiaan ollut mikään supersäkkifilmi, mutta meillä koulissa sitten oli tämä, niin käydään sen samalla läpi. Tätä. Mutta hieno elokuva, kannattaa, kannattaa tota noin niin Hommat, jos käsiin ne saa, ne nimittäin oli muuten kokonaan myös Suomessa kielletty tämä. Että sen verran raisua menoa se oli elokuva tarkastamolla. Jees. Semmoitteita hei tällä kertaa. Kiitoksia kaikille katsojille, että jaksoitte tänne asti. Ja hei kiitos myös kaikille katsojille, jotka on käynyt videospacessa heittämässä sinne, tuota noin, niin pistämässä omia listoja, ja Käy, käyneet niin kuin muuten vaan ja täydentämään niitä tietoja. Siis koko ajan se näyttää uutta porokkaa eksyvään ja... Mun mielestä se on ihan hyvin jo, että koska kyseessä on aika uusi saitti, ja silti siellä on 3 400 tota noin, päivittäistä kävijää, että se alkaa olla jo ihan, ihan, ihan jees, mutta niin kuin kaikkien apuja tarvitaan sinne, että tota saadaan maailman paras mahdollinen tämmöinen öö, elokuvakeräilijöiden tietokanta, niin sanotusti jees, semmosia. Hei tällä kertaa. Nyt vielä, hei hyvät, hyvät pääsiäiset ja jatketaan näillä. ¡Morón!